Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Näkökenttä. Toinen ja 10. Peters ja seuraava heitto. Nyt siellä on Charles Ward ottamassa palloa ja Ward ottaa pallon kiinni. Ouseen palaa ja kärähtää tässä tilanteessa. Ja näin ollen Kuopio Steelers tämän miehen eli Charles Wardin johdolla siirtyy 6-0 johtoon. Joo, siellä Ward voitti 1-1 tilanteen. Ei paljon, mutta riittävästi. Ja siellä Victor Mänty yritti vielä auttaa vähän tuolta keskeltä takapuolustajana, mutta ei, oli auttamatta myöhässä. Ja oikein sijoitettu pallo sinne, niin 6 pistettä. Ja näin sitten lisäpisteeseen valmistautuu tämän jälkeen kotijoukkue. Pallo haarukka ja tilanne olisi 7-0. Taas on Ojainväli, joka potkaisee tämän pallon, ja Ojainväli laittaa pallon haarukkaan, ja näin ollen Steelers johtaa 7-0. Ja kyllä siinä pitkätysti kokeiti tässä, nähdään alalaidasta, Ward lähtee juoksemaan ja pääsee siitä Ouseen, niin etupuolelle periaatteessa näyttää hetken aikaa siltä, että siellä on 2-1 tilanne, mutta sekä Mänty että Ouseen häviävät tuon pelin Petersille ja Wardille. Joo, ja Mänty tuli tuossa tilanteessa hyvin tukemaan sieltä keskeltä kenttää, mutta ajotti hyppynsä hieman väärin.